Mä päätin tehdä tämmösen videon, missä mä kerron, että miksi mä en enää kuvaa Brawl Stars-videoita. Tää on yhä tää mun laivatieteen YouTube-kanava käyttäjä, niin tulkaa mukaan, mä kuvaan nyt tähän. Elikkä siis täällähän on kuvalla äänet. Mä oon vähän pelaillut tässä välissä silleen testaillut. Ja mun mielestä tää ei oo hyvä enää. Se johtuu monesta asiasta, mutta. Joo. Mä oon kans jotain noista ihmeen star-dropeista saanut jotain. Tässä on joku tämmönen. Ja tämmönen. Kyllä mä osaan niistä tiiä, mutta en nyt silleen tykkää tästä silleen. Mä voin selittää ainakin se video, missä mä niinkun menin. Eiku siis se vanha video, missä mä sitä ihmeä, mikä se nyt oli toi? Se. Ei helvetti. Niin, joulukalenteri eka video 2021, niin se oli mykällä. Ja mä voin kertoa, miksi oli mykällä. Se siis oli, mä kuvasin sitä silleen, että mä puhuin, että mä lopettaisin mun kanavaa. Mutta sitten mä päätin, että mä mykistän sen ja väitän, että siinä ei toiminut se mikki. Mutta mä vaan lopetin Brawlin. Mä en lopettanut kanavaa, mutta kanavaan. En lopettanut kanavaa, mutta Brawlin. Niin, että nyt se oli semmonen, mä mietin, että se olisi väliaikainen, kun siis se oli just se uusi kanava siinä kohtaa, ja että mä en osannut niinku, kun mä menetin kaikki ne melkein 400 seuraajaa siinä kohtaa, niin se oli aika ärsyttävää. Niin sitten mä päätin lopettaa sen, ja no nyt mä mietin, että jos se juttu on totta, että ne boksit tulee tuossa toukokuussa takaisin, mä saatan jatkaa, mutta en mä tätä peliä muuten jatkamassa. Tää on ihan paskaa nykyään. Siis boksit, se oli se viimeinen pisara, sitten mä en enää niinku pelannut. Niinku en vapaa-ajallakaan. Että mä en ymmärrä, täällä on niin paljon uutta juttua, kun mulla on niin pitkä tauko tässä. Niin, ja nää startropit on ihan vitu randomeja. Että joo, mutta halusin tehdä tämmösen videon, että niin, että pistetään tälle, että saatan tehdä lisää videoita, jos haluatte. Tämä nyt näitä jaksaisi oikeesti tehdä noin. Tai siis tää peli on niin outo nykyään. Ja sitten siinä ei ole enää sitä samaa jännitystä, kun boksit aukaisee ja sitten se vilkkuvan takaa tulee joku. Tai nyt sen tietää jo, että melkein mikä se on. Plus tää on ihan kusetusta kanssa. Mikä juttu tämä on? Ostetaan Max. Tää on ihan outoa. Mut ränki, se on normaali. Joo, mutta jos kiinnostaa, niin täällä on vielä tää mun laivaklaani täällä. Täällä on täällä vielä vähän tyyppejä. Joo, mutta nähdään ensi videossa ja mä saatan jatkaa tätä.
jos te haluatte. Siis tää oli vaan se syy, miksi mä sain tilaa ja sillä vanhalla kanavalla. Nyt nää kaikki 627 on tullut ihan vaan oikeesti yrittämällä tehdä näitä videoita. Mutta joo. Nähdään.